Se on hienoa, että tongen nimi on Finlandson. Näin, totta. Ton yhden nimi on Kokki. Miksi sen nimi on Kokki? Jolla on aika monella suomenkielinen nimi. Joo, mutta se yksi aina puhuu myös. Niin en mä usko, että toi pieni Emmakaan puhuu suomea. Kiva, että ne on hankkeet tänne. Ei Emma on mikään. Mikä pieni? Se on sellainen lukee pieni Emma. Good job! On sun peli. No meidän vaihtaa paikkaa. Pitääkö? Vaihdetaan se eka. Mä luulen, että ei pidä välttämättä. Mä oon ihan yhtä vinasta. Ota tää eka. Oliko se Pia vai mitä se? Ai sitäkö mä juodaan? Sä oot sitä omaa. Mun mielestä toi oli Pia. Syödään. Se pitää osata.